Tää video lähtee jälleen kerran täältä mökin maisemista liikkeelle Keuruulta, eli tää on siinä mielessä vähän jännä, että mä oon niinku viikot mökillä, mutta viikon loput tuolla Tampereella aika usein, niin viime perjantaina mulle tuli viestejä monta kappaletta kotimatkalla, että hei, nyt ois paketteja postissa, niin taitaa peräti kolme siellä olla, ja nyt mä oon tullut mökselle takaisin ja postin pitäisi olla auki, niin mä lähden niitä nyt hakemaan, eli kännykkä on tossa ja henkkarit on mukana ja näin, vaikka toki paikallisella kylällä, niin kun on niin pieni se posti, niin ei siellä paljon kyllä papereita kysellä, mutta on se hyvä olla mukana. Eli lähdetään tästä nyt sitten ajamaan kohti postia, eli siellä pitäisi tulla kaikenlaista osaa, vähän mopon osaa, ja sen lisäksi pitäisi tulla ilmeisesti, mitähän kaikkea siellä edes on, mä en oikeasti enää kohta muista. Mopon osia nyt lähinnä, ja no, katsotaan sitten, että mitä kaikkea. Mä en edes muista, mikä se kolmas paketti on, mutta se mä tiedän, että kolme lähetystä sinne on tullut ja kohta selviää, että mitä sieltä löytyy. Tai no, ei välttämättä selviä paketin sisällöt vielä, mutta että ainakin, että montako niitä paketteja siellä on. Eli mä ajelen tästä nyt sinne postille ja katsotaan sitten, että mitä mä sieltä saan saaliiksi mukaan. Haapamäen autohuollolle on selvitty, eli täällä samassa yhteydessä on jokisen eväät, mutta siis posti ja matkahuolto, niin nyt vaan auto pois käynnistä ja mä käyn hakemassa paketit sisältä ja katsotaan sitten, että montako pakettia niitä sitten todellisuudessa onkaan. Naureskeltiin tuossa tosiaankin tuon myyjän kanssa, että on ihan kuin joulu olisi jo, eli niin monta pakettia tuli. Tää yksi on tämmönen vähän niin kuin tämmönen pussimallinen paketti. Siinä lukee jotain automaalit net vai mitä siinä lukee, eli saatte varmaan vähän käsitystä, että mitä siellä sisällä on. Tässä on sitten tämmönen vähän isompi paketti ja siinä on niinku kaksi jotain juttua yhdistetty toisiinsa ja ehkä tosta, en tiedä tarkentetaanko se, mutta siinä lukee jotain Munk 40JJ Allure Rims 8 tuumaa, eli voitte vähän veikata, että mitä mahtaa olla 4 tuuman levystä ja 8 tuuman sisältöä, että mitähän noissa paketeissa mahtaa olla. Ja sitten on vielä tosi hieno toi pikkupaketti, eli sen sisällöstä mä oon varmaan eniten niinku jännittynyt, eli no, siitä tulee ihan oma videonsa sitten ykköskanavalle ja se liittyy Yamaha DT:seen, eli siellä on vähän custom-osaa, mitä varmasti kenelläkään muulla ei nyt toistaiseksi ole, eli se ainakin jännittää, mutta on nämä muutkin paketit ihan siistit, eli mä jatkan matkaa tästä mökille ja alan kuvailemaan sitten videoita. Näiden sisällöstä tulee kyllä varmaan videot sitten pääkanavalle, mutta kenties tänne kakkoskanavallekin vähän päivitellään. Mä en tarvitse vielä uskaltaa tehdä unboxausvideota näistä, koska se on vähän yllätys, mihinkä nämä todennäköisesti maalit ja ton paketin sisältö menee. Sen mä voin paljastaa, että ton pikkupaketin sisältö tosiaan on menossa Yamaha DT-projektiin, mutta nämä muut on vähän semmosia vielä, vähän semmosia arkaluontoisia, että niistä tulee kyllä sitten tulevaisuudessa video, mutta toistaiseksi niistä ollaan vähän hys-hys. Mut palataan hei jokin päivä asiaan, mä lähden takaisin mökin tallille.